Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Heinonen ja kanava, jota seuraat, on Mihin sitä säästäis. Tänään mä ajattelin keskustella siitä, että minkä takia hajauttaminen sijoittamisessa kannattaa. Mutta ennen kuin lähdetään keskustelemaan lisäaiheesta, niin painakaa tykkäys pohjan pohjaan tosta alta, niin pidetään youtube algoritmi tyytyväisenä. Huhhuh, siitä on pitkään aikaa, kun mä oon viimeksi sanonut noin. Tuli oikein nostalginen fiilis. Mut youtube algoritmi... I'm here. Jos lukee sijoittamisesta mitään tai kuuntelee sijoittamiseen liittyviä juttuja mistään, niin tosi usein tulee esille sana hajauttaminen. Ja hajauttamisesta puhutaan varsinkin siinä mielessä, että hajauttaminen pienentää riskejä tai hajauttamisella voidaan. Luoda semmonen järkevämpi sijoitussalkku. Ja hajauttamisesta on niin kuin eriäviä mielipiteitä siitä, että onko se järkevää ja esimerkiksi, että viekö se tuoton pois, jos lähtee hajauttamaan. Mutta mä oon ite aina ollut sitä mieltä, että hajauttaminen on hyvä asia ja sitä mä oon aina omassa sijoittamisessani tosi vahvasti pitänyt läsnä. Eli mun salkku on tosi kattavasti hajautettu. Siellä on. Suoria osakkeita eri sektoreilta. Siellä on rahastoja eri puolilta, siellä on indeksirahastoja, normirahastoja, sitten sen lisäksi siellä on virtuaalivaluuttoja, Bitcoin, Ethereum ja pikkasen cardanoa. Eli siis mulla on kaiken näköistä siellä salkussa, mutta ensinnäkin puhutaan hajauttamisesta siinä mielessä, että hajotetaan erilaisiin sijoituskohteisiin, koska sijoittamisessa on niin paljon erilaisia paikkoja, mihin sitä rahaa voi oikein laittaa. Tietenkin ihmiselle vähiten yllättävänä juttuna tulee, että voi sijoittaa osakkeisiin, ja osakkeisiin voi sijoittaa kahdella tavalla. Sä voit sijoittaa osakkeisiin joko suorina osakeostoina, eli sä ostat sitä osaketta sun tai sit sä voit sijoittaa osakkeeseen rahaston kautta, eli esimerkiksi indeksirahastot, mistä mä puhun täällä paljon, niin on pääasiassa osakerahastoja, eli siellä sisällä on niitä osakkeita. Sä vaan ostat osuuden siitä rahastosta, joka sijoittaa sinne rahat osakkeisiin. Eli sä teet osakesijoittamista, mutta sä et itse omista niitä yksittäisiä osakkeita, vaan sä omistat sitä rahastoa, minkä sisällä on niitä osakkeita. Se, että sulla on siellä sijoitussalkussa, sun sijoitusportfoliossa on erilaisia sijoituskohteita, niin silloin sä hajautat sitä riskiä ja sä lisäät itsellesi mahdollisuuksia saada sitten taas isompaa tuottoa koska jos sä sijoittaisit pelkästään osakkeisiin, ja vielä jos mietitään, että sijoittaisit pelkästään jonkun tietyn sektorin osakkeisiin, eli esimerkiksi otetaan vaikka teknologiasektori tai pankkipalvelut ja muut tällaiset, niin otetaan vaan joku yksi tämmöinen sektori, ja sijoittaisit pelkästään teknologiasektorille osakkeisiin, niin silloin sun sijoitussalkku on tosi kapealla. Eli esimerkiksi tässä kohtaa, vaikka jos tulisi Jossain pelialalla tulisi ihan jäätävä buumi ja sit sieltä tehtäisiin osakkiaisia hirveesti rahaa, niin sitten se sun teknologiasektori voi olla, että se tuottaa paljon huonommin. Tämmöstä hajauttamista Siis tapahtuu esimerkiksi niiden rahastojen kautta. Rahastoja on tosi paljon erilaisia, niiden sisältö vaihtelee, jokaisen rahaston sisältö on erilainen, mutta esimerkiksi mun sijoitussalkussa isoimpana rahastona on indeksirahasto Suomi, eli se sijoittaa OMXH25 indeksiin, siinä on Helsingin pörssin 25 vaihdetuinta yhtiötä. Tämä tarkoittaa sitä, että mun sijoitussalkussa on tämän yhden rahaston ansiosta 25 erilaista osaketta, ja nämä 25 erilaista osaketta on vielä tosi erilaisilla sektoreilla. Siellä ei ole pelkästään teknologiasektori, siellä ei ole pelkästään pankkisektori, vaan siellä on näitä molempia ja sitten siellä on sen lisäksi muita sektoreita vielä. Mutta tosiaan ensimmäisenä hajautustapana on vaan se, että sijoittaa erilaisille sektoreille. Sun ei ole pakko sijoittaa jokaiselle mahdolliselle sektorille, eikä ole pakko sijoittaa mu muuta kuin sille yhdelle, jossa niin päätä tehdä. Mutta jos sä sijoitat edes kahteen, kolmeen erilaiseen sektoriin, niin silloin sulla on isompi mahdollisuus saada tuottoa, kun joku näistä sektoreista lähtee nousuun. Tietenkin paras tilanne on se, että ne kaikki nousee, ja sä oot valinnut silloin sun sijoitusalkuun semmoset hyvät sektorit, missä sitä nousua nähdään. Mutta tässä kohtaa siis se hajotus tuo ensinnäkin sitä turvaa sillä tavalla, että jos nyt vaikka se teknologiasektori lähtisi ihan hirveäseen laskuun, ja sitten sulla olisi siellä vaikka pelisektori tai pankkisektori, ja pankkisektorilla sitten taas homma pysyisikin hyvänä, niin silloin kun tämä laskee ja tämä nousee, niin se tasoittaa näitä, tä tätä sun tuottoprosenttia. Mutta toki tässä kohtaa, jos saisit sijoittanut pelkästään tähän toiseen, niin sulla olisi paljon parempi tuotto, mutta silloin sun täytyisi tietää, kumpi niistä on se, mikä tulee tulevaisuudessa tuottamaan. Eli siinä kohtaa, kun sä päätät, että sä sijoitat vaikka vain yhteen tai kahteen kohteeseen, niin sä otat sen riskin, että nämä on ne, mitkä tuottaa. Sä luulet, että ne on ne, mitkä tuottaa. Mutta jos ne sektorit ei ole se, mikä nousee, niin silloin sä menetät sitä tuottoa. Ja tämän takia hajauttaminen kannattaa, koska varsinkin yksityissijoittajille, joilla ei ole aikaa lähteä tutkimaan niitä erilaisia sektoreita tai käyttää muutenkaan liikaa aikaa mihinkään tutkimiseen, niin on vaan tosi paljon helpompaa se, että sijoittaa useammalle sektorille eri, eri tavoilla eri juttuja ja silloin se sun tuotto voi olla vähän pienempi kuin silloin, jos olisit käyttänyt satoja tunteja jonkun tietyn sektorin tai jonkun tietyn yrityksen tutkimiseen, mutta se on tosi paljon helpompaa, sä saat silti suhteellisen hyvää tuottoa. Ja voi hyvin olla, että tämmöisellä indeksisijoittamisella tai ylipäätään vaan niin hajauttamalla erilaisille sektoreille, niin sä voit tehdä todella paljon parempaakin tuottoa, mitä joku tekee sillä, että se käyttää ihan todella paljon aikaa siihen, että se tutkii jotain yhtä yhtiötä tai yhtä sektoria ja sijoittaa pelkästään sinne, koska jos se menee pieleen, niin sitten se menettää ne tuotot. Sitten lähdetään miettimään, että mitä sitten, kun sulla on niitä osakkeita eri jutuista, niin mitä muuta hajauttamista sun sijoitussalkussa sit voisi olla? Tämän lisäksi voidaan hajauttaa sillä tavalla, että hajotetaan erilaisiin sijoitusinstrumentteihin. Eli esimerkiksi just mulla on virtuaalivaluuttaja mun salkussa, mulla on rahastoja ja mulla on osakkeita. Mulla ei ole näitä erilaisia sijoitusinstrumentteja niin paljon, kun mulla voisi olla tässä sen lisäksi vielä vaikka just asunto, tai jotain muuta arvokasta, vaikka taidetta tai kultaa tai mitä vaan. Mutta tässä, tässä kohtaa, kun mulla ei ole vielä varaa lähteä ostamaan mitään asuntoa, niin mun mielestä tämä on erittäin hyvä, että on just osakkeita, rahastoja ja sitten vähän jotain erilaista vielä siellä joukossa. Ja mulla ne on virtuaalivaluutat. Tässä on mun mielestä ihan tarpeeksi hajauttamista ei todellakaan tarvitse olla enempää. Jo pelkästään se, että on hajautettu osakesalkku, niin on mun mielestä tosi hyvä, ja siihen riittää tosiaan esimerkiksi indeksirahastoihin sijoittaminen. Mutta jos lähtee sijoittamaan pelkästään osakkeisiin ja pelkästään just vaikka indeksirahastoihin, niin kannattaa myös siinä kohtaa sit miettiä sitä, että sä hajautat myös maantieteellisesti, koska voi olla niin, että Jenkeissä kasvu jatkuu vahvana, ja sitten taas Suomessa me niin kuin me mennään siinä suhteellisen samassa tai mennään tosi hitaasti ylöspäin tai jopa alaspäin. Niin tässä kohtaa, kun sä oot sijoittanut eri puolille maailmaa, niin sä pääset tälläkin tavalla hajauttamaan S Sama juttu tässäkin kohtaa kuin se, että sä hajautat erilaisille sektoreille. Kun sä hajautat ympäri maailmaa, niin se sijoitusten tuotto taas tasantuu sen mukaan, että jos Jenkeissä mennään kovaa ja täällä ei niin kovaa, niin se tasoittaa sitä sun tuottoa. Eli muutama kiipointi siitä, että minkä takia hajauttaminen on hyvästä ja minkä takia se voi olla huono asia. Hajauttamisen hyviä puolia on se, että sun ei tarvi nähdä niin paljon vaivaa siihen, että sä lähdet tutkimaan niitä sijoituskohteita ja sulle tulee tasaisempi tuotto. Eli kun sulla on hajautettu sijoitussalkku, niin kuin mä oon selittänyt, niin jos joku toinen sektori nousee ja joku laskee, niin se tasoittaa sitä tuottoa. Kun sä oot sijoittanut monille eri sektoreille, niin sä hyödyt aina siitä, kun joku niistä kasvaa. Toki sä myös menetät siitä taas siinä kohtaa sen paremman tuoton, jos joku niistä menee alaspäin. Ja sen lisäksi hajauttamisessa on hyvä se, että esimerkiksi mulla on nyt ö, bitcoinia, mitä pidetään inflaatiovastaisena sijoituksena. Eli siis vaikka inflaatio kasvaisi, niin bitcoinin arvo ei heikkenisi sen mukana. Ja sitten taas esimerkiksi, esimerkiksi osakesijoittaminen ei ole tämmönen inflaatiokestävä sijoitus, tai siellä se inflaatio voi syödä paljon enemmän sitä tuottoa, vaikka sielläkin se kasvu voisi olla nopeampaa, jos inflaatio kasvaa, mutta se näkyy enemmän sitten siinä tuotossa, jos inflaatio kasvaa, niin heikkenevänä tuottona sulle päin. Toinen tällainen inflaatiokestävä sijoitus on tietenkin kulta, mikä on tosi pitkään ollut sellainen, mihin ihmiset sijoittaa sen takia, että jos inflaatio kasvaa, niin kullan arvo ei heikkene, niin kuin toisaalta vaikka euron tai dollarin arvo heikkenee, kun inflaatio kasvaa. Asunnot on myös tosi hyviä siinä, että jos inflaatio kasvaa, niin asuntojen hinnat kanssa nousee. Eli jos sä olisit sijoittanut pelkästään osakemarkkinalle ja inflaatio lähtisi tosi kovaan laukkaa ylöspäin, olisi siellä vaikka useamman vuoden, niin siinä kohtaa sun tuotto olisi pienempi kuin jos sä olisit sijoittanut semmoisiin kohteisiin, mitkä on sitten taas tämmöisiä inflaation vastaisia sijoituskohteita. Sitä hajottamisen huonoja puolia on se, että sä tosiaan voit pienentää sun tuottoa, koska kun sä hajautat sun sijoituksia ympäriinsä tonne, tonne, tonne ja tonne, niin niiden kaikkien sijoitusten tuotto lasketaan yhteen, ja se on sun sijoitushalkun tuotto. Niin tällöin, jos sulla on vaikka siellä teknologiaosakkeita, sulla on siellä pankkiosakkeita, sulla on siellä lentoyhtiöiden osakkeita, sit sulla on siellä bitcoin, ja sulla on siellä kultaa, ja sulla on siellä kämppä, ja sulla on siellä vaikka mitä muuta. Niin näistä jos miettii, niin tällä hetkellä lentoyhtiöiden osakkeet on viime vuodesta mennyt alaspäin, en tiedä kuinka paljon oikeasti on enää alhaalla, mutta se on kuitenkin semmoinen ala, missä on paljon... Riskejä kasvu ei ollut niin vahvaa kuin teknologiaosakkeissa, ja sitten taas pankkisektorilla on tultu hyvin ylöspäin, mutta teknologiasektori on vetänyt sitten taas näin paljon korkeammalle. Eli vaikka mietitään nyt vuoden aikamäärättä, niin jos olisit sijoittanut pelkästään teknologiaosakkeisiin, niin sä olisit tosi paljon enemmän plussalla kuin tässä tilanteessa, jos sulla on näitä useampia eri sektoreiden osakkeita. Sitten sen lisäksi esimerkiksi Bitcoin on vuodessa tullut ihan tosi paljon ylöspäin, asuntojen hinnat on tullut vuodessa tosi paljon ylöspäin, mutta ois voinut olla tilanne, missä näin ei olisi käynyt. Eli mistä ihmeestä me siellä oltaisiin voitu tietää, mikä nyt tulee nousemaan. Ja sen takia se hajauttaminen on oikeasti hyvä asia, vaikka sä pienennätkin tuota tuottoa mahdollisesti. Tämä on se tärkeä kohta siinä. Se hajauttaminen ei tarkoita, että sä Aina pienennä sun mahdollista tuottoa, vaan se tarkoittaa sitä, että sulla voisi olla teoreettisesti mahdollisuus saada isompi tuotto, jos sullais keskitetysti ne sijoitukset johonkin yhteenkohteeseen, mutta se vaatii sen, että se yksi kohde oikeasti tuottaa, eli sä oot käyttänyt sun aikaa, sun vaivaa siihen, että sä tutkit sitä sijoituskohdetta, ja sitten sen lisäksi sen sijoituskohteen pitää vielä oikeasti tuottaa. Eli ei se riitä, että sä käytät siihen satoja tunteja sen tutkimiseen, jos lopputulos on se, että se ei ikinä lähde tuottamaan. Ja tämän takia hajauttaminen on ehdottomasti tosi, tosi, tosi hyvä idea, varsinkin just niille aloitteleville yksityissijoittajille, joille ei ole aikaa tai kiinnostusta lähteä tutkimaan niitä sijoituskohteita sen enempää. Joillekin ihmisille hajottaminen ei ole niin hyvä idea kuin toisille ihmisille. Sijoittaminen on kuitenkin aika yksilöllinen matka, eli jokainen poimii vähän niitä oppeja sieltä täältä, mitkä sopii omaan sijoitussalkkuun omaan sijoitusstrategiaan. Hajauttaminen on aina ollut osana mun sijoitussalkkua ja tulee jatkossakin olemaan. Jossain kohtaa mä hankin sen asunnon ja se tulee olemaan sit mun sijoitussalkussa yhtenä uutena hajautuskohtana. Kerro ihmeessä kommenteissa, että kuinka hajautettu salkku sulla on, mitä sä ajattelet hajauttamisesta, onko siinä niin kuin plussat ja miinukset, kuin tasaisesti ne sun mielestä on. Mun mielestä plussat on korkeammalla kuin ne miinukset, mutta toki niitä miinuksiakin on. Sellainen video tällä kertaa, toivottavasti tykkäsit, paina tykkäsampi pohjaan, niin pidetään YouTuben algoritmi tyytyväisenä, pistä kanava tilaukseen, jos et ois sitä vielä tehnyt, ja me nähdään ensi videossa tyypit.